Tervetuloa viettämään mun kanssa uutta vuotta. Näin startataan vuosi 2022. Nyt pitää myöhemmin lisää. Nyt mennään kuulemaan aaltokoneelle. Täällä on tulossa myrsky. Nyt lähti surffimyrsky käyntiin. Täällä on pysynyt Santeri pystyssä. Moi Santeri. Onko sulla joku uuden vuoden lupaus? Enemmän chillia. Mä otan saman tavoitteen. Oi, vähän ruuhkaa tällä merellä. Joo. Täällä on suori sinnipurkissa. Kurssilla. Mennään haastamaan joku tasapainokilpailu tähän. No niin, tervetuloa Eetun ja Aran tasapainokilpailuun. Paikoillanne! Valmiit! Laivaa. Kiitos! Melkein kuolin! Laitetaan sukeltaa noitten kaikkien alliin. Shut up, clock in and load up. Nyt laitetaan liukumäki testiin. Aika 5.70 ja mä pääsin 6.58. No niin, haastattelussa Niko ja Santtu editoi, ja mikä sun uuden vuoden lupaus on? Mun uuden vuoden lupaus on se, että mä en tee lupauksia. Se on hyvä lupaus. Ei tullut aalto. Voi ei, loppuko aallot? Aallot loppu. Oh no. Moi Elvi Raida. Mikä on sun uuden vuoden lupaus? Uuden vuoden lupaus? Mä oon julkaista toisen YouTube-videon. Oikeesti? Joo. Okei, mun uuden vuoden lupaus on opetella Elvi Raidan kanssa joku hullu TikTok-tanssi. Mitähän mennä? Niko ja Santtu editoja, voit sä esitellä paljon sun outfit maksaa one by one? Aloitetaan takista. Aloitetaan takista, eli tää on H&M:ltä. Mä ostin tämän yhdessä joku Poolon kanssa, maksoi 11 euroa. Eli aika niinku halva. Mennään alaspäin. Tästä löytyy... Mitä sieltä löytyy? Marimekko pyyhe, ilmainen, sain lahjaksi. Joulufitti. Sit se on siinä. Oikeastaan. Oi, nice trip. Kiitos. Man. Mites täällä? Täällä on hieno outfitti. No, täällä on tämmönen karva turkis tämmönen tota niin... Maksaa ainakin tonni. Tonni, okei. Okay. Joka kaupasta. Joo. Sitten, mitäs täältä löytyy? Sitten uikkarit. Täällä on tämmöset uikkarit. Löytyy Espanjasta, maksaa ehkä 5 euroa. No niin, siinä on hyvä fitti. Laitat tähän. Kiitos. Maksaa. Mihin sun kengät jäi? En mä tiedä, joku otti ne. Täällä on uusi vuosi, ei sillä ole väliä. En mä tarvi kenkiä. Minuutti, että uusi vuosi vaihtuu. 30 sekkaa, niin 30 sekuntia! Ei tänne päin! Siitä uusi vuos on pyörässä nyt käyntiin. Oh,
näin raketteja ei kuulu täyttää. Haastattelussa Helmer, mikä on sun uuden vuoden lupaus? Mun uuden vuoden lupaus on elää hetkessä ja sitten no Helmers TikTokille 200 000. No niin, eli tähän tulee linkki Helmers TikTokiin, niin sieltä voitte käydä seuraa. Kiitos. No mun lupaukset, ei mulla varmaan muuta ole. Ai ai. Pidä kivaa. Oi, pidetään kiva vuosi. Ja. No niin, sit lähdetään koittaa ponnarilta mun inhokkitemppua, eli 1.5 voltia. Vitsi, se tuntuu pahalta. Yritetään uudestaan. Eli kolmas kerta toden sanoo. Se meni hyvin, eikö mennyt? Täydellinen. Oliko niin puhdas 1.5 voltia? Siis 10/10. Kliini. Se tuli suoraan päällä alas. Hyvä. Ensimmäinen kerta, kun ei sattunut. Hei, Aro! Haluaisitko sä tehdä mun kanssa vuoden ensimmäisen kartsan? Todellakin. Lähdetäänkö hyppytorniin? Lähdetään. Aron kanssa kartsan etsys. Monen hyvä klassikki on, niin varsinkin meikillä, kun oli just armeijassa, niin sotilaskartsa. Eli... Se on pakko! Se on pakko! Anta Aron näyttää vielä yhden tempun. Yhden tempun. Meikäläinen vetää mun lemppari, eli 360 kartta. Mutko saksalaishaasteeseen? Oikeesti. Kaikki neljä. Se sattuu. Se sattuu. Kolme, kaksi, yksi, stoppaa! Eiköhän tää video lopeteta sillä, millä aloitettiinkin. Tilaa mun kanavani, et missä on mitään. Ja jos tää ei onnistu, niin tulee huono vuosi. Tää on nyt näitä uuden vuoden ennustuksia. Ja jos onnistuu, niin kaikki tilaa tän kanavan saman tien. Se on pakko! Kiitos kun katsoit videon, nähdään seuraavan videon parissa.